Se on kelkka poikki. Juu. Takakelkka on poikki. Epä. Kato tästä. Tää on kokonaan poikki tältä matkalta. On se. Se on läpi. Se on siinä. Se on done. Se on valmis. Ei muuta kuin hitsaamaan. No niin, eli meidän taas jälleen kerran vaikea ja erikoinen asiakas pyysi nopeasti, halvalla ja hyvää. Niin nyt tuli nopeasti, halvalla. On keskiverto. Siis tää ei tuu kestää uutta kolausta, mutta kestääkö tämä hajoa, niin ei tiedetä. Testataan. No niin, ahvenistolla ja meikälän tosiaan täällä jo viimeksi 2 vuotta sitten. Katsotaan mitä siitä tulee. Tänään on reenipäivä ja eikä siitä lähde. Tervetuloa jakson pariin. Let's go! Ajettiin pihalle. Täällä ohjauksella ei pysty ajaa, kun se palauttaa niin paljon, että ei siihen kerkeä itse mukaan. Ai. No, ihan mahdoton ajaa. Ohjaus jäi jumiin. Jäi 4 kertaa vedon aikana ohjaus jumiin. 5 kertaa tuli toi rajoittimet. Sieltä hävisi tehot 5 kertaa vedon aikana. Ja ihan mahdoton ajaa. Ihan mahdoton. Kiikarit tulee tänne. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Eli tässä on sellainen homma, että kun Kokkolassa ajettiin tuonne betonivalliin, niin siinä pyörän kulma meni väärään asentoon. Ja tätä kun ajetaan jaloilla, ei käsillä, niin silloin kun nostaa, niin se suoristuu. Mutta sen pitäisi mennä niinku sen suoran kohan niinku yli. Mutta nyt tästä kohti se niinku pysähtyi siihen, jolloin piti ottaa niinku käsillä niinku se loppuosa, jolloin se ei enää siinä, kun asiat tapahtuu näin, niin siinä vaiheessa kun se joudut ottaa ratista kiinni, niin se on ollut jo myöhässä. Elikkä siinä oltiin jo sit niinku radan toisella puolella. Elikkä nostat kaasu, niin ratin pitäisi niinku kääntyä itsestään, että se kääntyy niinku näin. Ja sit painat uudestaan, niin sit se pitää lukittaa niinku sille. Menikö paremmin? No paremmin, mut hei, tähän järjettömään kulmaa sen niinku. Ei se ole vieläkään hyvä. Ei tuolla pysty ajaa vielä tuolla. Hieno säätöä. Niinku imasee oikein sinne tappikulmaan. Se pitää se keskivaiheen yli ohjata. Mut sitten kun sä pääset sen yli, niin se lukittuu sinne toiseen kulmaan. Niinku. Et sä et pysty ajaa siinä pikkukulmassa niinku oikein yhtään. Se on saman tien niinku siellä ääriasennossa sitten. Eli nyt se on aurauksella, niin tonne päin aika paljon. Tuo alamäen alas. Mulla suli varmaan kengän pois. Jokaisella on joku homma, että toinen pitää koneita, toinen roikkaa. Tiimi toimii ja saadaan palautetta. Siellä on hyvä maata, niin kukaan kysele mitään. Niin on. Kolistelee välillä työkaluja. Joo, nakkipiilo. Se on sen tuntunen, että vähän niinku sukkanauha pyörisi ympäri siinä, että välillä se ottaa, välillä se niinku, välillä tarraa, välillä ei. Niin pystyykö tekemään kireemmälle sitä ohjausta, että pyöriikö se siellä vittu tyhjää se hihno? Kattokaa, jos se on... Mut siinä on se vaara, että meillä on hihna tuo radalla. No nyt tässä on semmoinen vaara, että mä en pysty menemään sinne kaiteen viereen, joo, kun sinne ei pääse. Laitetaanko vähän lisää tehostin nestettä, joo, skidi ylitäyttö ja vedetään naksu kireemmälle tuot hihnaa. Niin. Ja nyt me ollaan... Niin, se on pitun tiu. Tää on ihan saatanan kire. Me ollaan säädetty nyt... Ei, sehän se on kuin viulun kieli niin, toi. Ei sitä voi enää kiristää, se on poikki. Onko sitä nyt kiristetty? Ei nyt, sillä voi soittaa bassoa. Voiko olla sit niin, että se on jopa liian kireellä, että se hihna pyörähtää siellä? Ei tee kyllä, ei saata. Ei. Se palaisi saman tien. Me laitettiin nyt keulaa kovemmaksi. Että... Mä otan snaristit täältä, mut hei! Se hukkaportiohjaus pitää katsoa ne letkut. Ne letkut on ehjät ja katot. Jos ne letkut on rikki, niin sulla ei auto ohjata. Miten niin? No koska silloin se ei pysy kiinni se sun hukkaportti. Se on koko ajan auki. Paine pitää sen kiinni. Tuosta kun mä nyppäsen letkun auki, niin se on vapari.
siellä on letku, mikä ohjaa sen. Siellä on letku, joka ohjaa auki menemistä. Mä pystyn täältä määrittelemään, että kuinka paljon se mäkki aukaisee sitä hukkaporttia. Kyllä. Kyllä. Se letku. Jos... Siis sehän on vanha kikka, että laitetaan putkitongat nipeksit tohon, kiristetään, niin on max boost. Niin, kyllä. Kyllä. Ja jos sä otat letkun irti, niin se ei enää nohda. Eli letku, se ei voi olla vika. Ja letkut on ehjät, mä katsoin ne kaikki ympäri tuo. Ei kun se... Sähän et näe sitä niin kuin silmämääräisesti, vaan se pitää antaa paineilmaa sinne, että sä näet, että vuotaako se letku. Silmillä sitä pientä vuotoa ei näe. Se ei olisi enää painetta, niin. Jos se vuotaa. Nyt sulla on yliahtoa siellä. Se kertoo siitä, että hukkaportti voisi olla rikki jumissa. Niin. Ihan niin, itse, itse portti, että ei aukea. Niin, niin siis. Tälläskin on normaalia, nyt oli 30 kyllä. Mikä auttaa sitä aukaisua? Tota, siellä on joku... Sisäinen jousi ja ohjaus. Niin, se ohjausletku auttaa sen hukkaportin aukeamista. Saada... Mutta varmasti ne hukkaportit... Tämähän saat säädettyä mäkillä silleen, että ne on täysin auki. Hukkaportit. Sit se ei johda yhtään enää. Tai se auttaa jousen perään. No mä jätän, mä otan... Pystytkö säätää sit mäkkiarvoa yhtään? Mä just säädän, kun mä otin sen takaisin niinku kahteen kahteen eilen, ja. Niin mä laitan nyt, mä otan sieltä muutama prosentti. Vaikka kahteen? 20 tai, siis se oli 22%, niin mä otan nyt... Laita 8%. Joo. Laitanko lisää tehostimesta? Siinä ei meillä ole nähty mitään. Laitapa. Ei jumala, kojelas mahtuuks sun sormet? Sormet on kuin nippu, piip! Niin, mitään ei voi tehdä. Vittu sä teet on ihan paljon. Onneks on näet mekaanit. Vaikka vittu en mukaan. Saatko vaan sitä tolppia vähän kovemmaks? Niin, mut se ei oo siitä valittanut nyt sit takapäin. Ei nyt just sanoi, että se on tarraama. Niin, tarraama se takapää, niin jos se laittaa nyt tolppia, ettei käännä kulmia, vaan kääntää tolppaa kovemmin. Niin, ei ainakaan. Takatolppia. Ei oo säädettävä. Niin, ei oo säädettävä. Niin taitaa 2,5 kiloa renkaisiin. Kaks. Syökää kanaa. Suunnitelmat nukkumisista ja testaamisista, mutta ei se todellisuus ole ihan hirveän lähellä ollut kellään. Aika mieloa. Missä nimessä? Ei, eikä pidäkään SM-tasolla olla. Siinä pöllähti pyörä vähän hiekan puolella Niko Pesosella. Mutta katsotaan. Pesonen jäi ensimmäisessä perässä nollille, saako toiseen pisteeseen? 40 pisteitä aikamoinen suoritus. Että se saattaa olla nollasuoritus. Katsotaan mitä se on. Tuleeko huonot pisteet vai meneekö nollille Pesonen tästä? Keskustellaan just. Joo, hyvä. Joo, kyllä me tästä nollalla lähdetään, koska se oli ylimääräistä painonsiirtoa siinä ennen nelosklippiä. Näin mennään. Mikäs se on Niko verkkarit jalassa? Se on tämä kausi tässä. Kiitoksia osallistujille. Kiikarit. Ne pakeen ostaa niitä kiikareita. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ensi vuonna sitten taustapeilistä roikkuvaa ne kiikarit muistutuksena. Näitä ei enää. Mitä puhutaan? Varmuksella lisättävä periaatteessa. Tänään vai antaa ihan puhtaasti vaan yleisölle. Ja koetaan saada mahdollisimman hyvä show pystyyn ja siten, että kaikilla olisi oikeasti hauska ja siisti päivä. Mitä sä maksit siellä? Täällä on joku, mulla on jostain syystä mikrofoni. Eikö sun pitänyt ajaa? Täällä on, sä laulat. Tuosta oli yhtäkkiä juontaja. Aijaa. Mitä tapahtuu?
Ei muuta kuin kone käyntiin. Joo, joskus voi tehdä jotain muutakin kuin ruuvat. Se on tosi herkkä. Missä sä olit teille? Orimattilassa. Pommihenkan kanssa. Jos Stunt Freaks-tiimiä jätkenkaan, niin käytiin kuvaa pari videota. Tämähän menee kohti ihan työstä. Tämä on vissiin mennyt viimeiset puoli vuotta jo. No vissiin viimeiset puoli vuotta on mennyt jo. Siellä missä on menoa, niin siellä mä oon. Ei mitään, mä vähän kuvailen, jos sä täs suttailet. Niin No mä koetan, jos se sutis vähän toi auto. Joo. Mä kokeilen, jos sen sais sutiin. Muutama sananen päivän sankareilta, että mikä laji on ja mitä tässä yritetään. Niin. Joo, Pihlava Timo, morjestava. Drifting on laji ja ehkä ei kaikille niin sillä lailla tuttu, mutta muutama sana siitä. Itse asiassa tässä kohtaa olikin tuollainen taulu, missä oli vähän piirrettynä sitä rataa, että miten ajetaan ja missä järjestyksessä. Aika ei mitata tässä lajissa. Tänään toisena kuskina on Markus Naams. Ja vaikka onkin näytösajo, niin ajetaan vähän niin kuin kilpailussa, että käydään vähän tunnustelemassa rataa aika yksin ja sitten ajetaan joku muutama sellainen parjajoveto siinä. Joo, eli tosiaan kilpaahan me ei ajeta vaan niin kuin puoliksi sellaista showta teille, mutta samaan aikaan ollaan radalla, että saatte jonkinnäköisen käsityksen siitä, että miltä se näyttää sitten, kun ajetaan tosissaan kilpaa. Että moottoriradallahan me ajetaan reilusti tuplat kovempaa lähempänä ja mennään paljon lähemmäs noita, kun tuolla näkyy nuo rengas, tötsät, merkit. Me yritetään olla mahdollisimman lähellä niitä kilpailussa, mutta tänään koitetaan jättää sellainen vaikka 30-50 senttiä siitä rengasvallista, että ei ihan lähdetä nuoleskelemaan niitä renkaita siellä ja koitetaan saada hyvä näytös aikaiseksi. Silleen, että varmasti kaikki viihtyy ja saadaan vielä näyttäviä kuviakin tänne. Let's menee! Hyvä bestis! We'll be right back.
vähän siistiä. Ciao ja tervetuloa uuden videon pariin! Moi! Missä me oltiinkaan? Me ollaan tässä Kymppitien varressa, en tiedä missä kohti, mutta siis täällä on tämmönen lounasravintola ja Makke tuli suddaa tänne, kun sillä oli nälkä, niin se tuli sitten, otti kilpuri alas ja rupas suddaa, jengi ei tullut tähän ympäri, en minä tiedä. Jotain semmoista. Sama rata kun saatais puolitoista kertaa ellei kaksi kertaa isommaksi. Siinä olisi oikeesti, siinä olisi hyvä SM-rata. Niin on. Ja siis toihan on jo nyt niinkö parempi kuin joku muu rata millä on ajettu tänä vuonna. Kyllä. Et niinkö tosi näytti hyvä. Kyllä, kyllä. Et vähän aika rauhallinen. Neppailurata. No niin. Se on hauska. Oli tällaista tänään. Tällaista tänään. Katsotaan mitä huomenna. Taas uusi keikka. Keikkaa putkaa. Keikkaa putkaa. Puhelin soi keikka. Halo. Joo. No niin, mutta huomenna. Pari. Ruotsis, huomenna. No mä käännän kellos aikaa taaksepäin, niin mä kerkeen ihan hyvin. Joo, mä tulen. Moro. Nyt, mihin mä olen nyt tällä hetkellä menossa, niin tonne radalle komin Botniaringin SM-finaaliin round 6 tuomariksi. Tuolta radalle komin Aki ja Teppo soitteli ja pyysi tuomaroimaan ja mä sitä hetken mietin ja tossa kun kauden mittaan kattelu videoista, että miten on tuomaroiti on arvosteltu ja on kritisoitu ja näin, niin mennään sinne torniin sitten katsoa, että minkälaista se tuomarointi on. Ja tässähän hirveä kiire on, että ei ihan hirveästi olisi oikeasti aikaa viikonloppuna mennä sinne, mutta mennään nyt ja katsotaan, että kun tämmönen mahdollisuus on, niin katsotaan mitä se tuomarointi nyt sitten on. Mä tässä matkalla äsken kirjoittelinkin, että minkälaista tuomarointia sitä sitten niin kuin itse haluaisi kuljettajan suorittavan, niin me tossa aikaisemmin mä laitoin tämmösen ryhmän, että missä nämä muut tuomarit Jiri Haapala ja Tommi Revonniemi ja minä ollaan. Ja sitten tässä mietittiin, että mitä me halutaan kuljettajalta nähdä ja sitten tultiin siihen päätökseen, että mä arvostelen kulmatuomarointia, että halutaan nähdä lähellä ajamista. Ja mä sitten kirjoittelin tähän ylös semmosia asioita. Vähennykset, eli jokaisella tuomarilla on se 30 pistettä vähennettävää. Et kun sä lähet viivalta, niin sulla on 100 pistettä ja siellä on erikseen kulmatuomari, ajolinjatuomari ja nopeustuomari. Ja sitten on 10 pistettä tulee niinku yleis ajosta ja mä otin tähän vähennyksiin sellaisia asioita kuin, että liidivedossa entryssä jouhivuus miinus 5, ykkös- ja kakkosklipin väline maksimimiinukset on 15 pistettä, eli haletaan niinku sitä, että suoraan ollaan iholla, eli mennään suoraan siihen oveen kiinni, että entrystä lähtien. Vielä kerätään käydä kattoo noit illan vikoja harjoituksia, että miten toi märällä onnistuu toi radan aja. Mitä mestarit? Ei oo. Mut tiputettiin tänne tämmöseen härdelliin ja mä en tiedä miten täältä pääsee pois. Että täällä on joka paikassa kaikki ihmisiä. Tuolla on ovi. Menee sinne. Tänne tultiin. Melkoista hommaa. Periaatteessa täytyisikö meidän vetää tähän? Tähän pitää sit laittaa joku selkeä, että mitä tässä niinku tehdään. Ohjaava viiva. Tarvitaanko? Mielestäni mulla oli ratti aika lailla samassa asennossa. En hirveästi muuttanut.
Noi tolpat pitää laittaa sitten sinne, missä niin kuin oikeasti. Joo. Tämä voi olla kaikkea järkevää, miten tuomarointi toimii. Että yritetään katsoa papereita ja mä yritän opetella täällä. Peinttiä ei onnistunut. Oletteko samaa mieltä? Mä sanon tämän mun kulmatuomarointi. Eli entry, selkeä jouheen vastaheitto, oikea ajoreuna. Siitä miinus, maks miinukset on 5 pistettä, jos ei siinä onnistu. Ensimmäinen klippi, kun seuraa radan ulkoreunaa, niin klipille tultaessa täytyy olla radan ulkoreunassa ja takarenkaa. Zonella koko alueen samalla kulmalla, maks miinus 15 pistettä, koska se määrittelee tosi paljon sen, että onko radan oikeastaan. Sen takia siinä on niin kuin isot miinukset, jos se ei onnistu. Ykkös- ja kakkosklipin välinen puolenvaihto, selkeä jouhea. Kulmahaku niin, että saadaan samalla kulmalla pääsee kolmosklipin sekä nelosklipille. Kakkosklipin kohdalta maks miinus pistet 5 pistettä, kolmosklipin kohdalla tasainen kulma maks miinus pistet 5 pistettä. Nelosklipillä lievästi kasvava, mutta ei liikaa miinus 5 pistettä siinä, jos teillä tulee jotain niin kuin kikkailua. Siitä tulee niin kuin se kulman 30 pistettä. Ai mikä? Sarjasarassa mä sarjasarassa. 3-5. Mikä oli 3-5? 3-5 kulma. 3-5. Tämä on 3-5. Netsissä oli 40. Hyvä unen, ettei mitään. Se ei se muuta kuin pistää vitonen lisää noihin. Ei mitään rupea, että vetää sinne miinus 5, miinus 2,5. Niin. Elikkä kolmos klipillä silloin pitäisi olla tasainen kulma ja se on miinus 10 sitten, jos ei se... Toi täytyy ottaa kakkos. Siellä tulee kallonien. Silleen nyt kun parjalasti alkaa, niin liidi lähtee oikealta. Tossa on nämä tötteröt sitä varten, että tossa on... 15 pistettä tulee tästä alueesta, niin kuin tämä. Ja sillä haetaan sitä, että menee tänne ulkoreunaan. Että yhteensä tästä tänne kulmasta on 20 pistettä. Ihan sillä, että tämä ratkaisee koko tämän loppuradan. Elikkä liidiä haetaan tänne kulmalla ulkoreunaa niin, että sitten pariajavaiheessa Chase saa tehdä pienempää kulmaa, että se pääsee siihen ovelle, että se on ihan tuosta alusta asti niin kuin näyttävän näköistä ajoa. SM Pro viimeisessä finaalissa ja Juha Koskiniemi tuttuun tapaan tosi rajulla vastaheitolla tuohon entriin. Mun mielestä entrissä, no nyt siellä on Heinonen sitten lähellä, mutta tuossa alkuvaiheessa niin Koskiniemellä ehkä oli tuossa omalla chaseillä vähän paremmin, mutta nyt on Lauri Heinonen lähellä. Katsotaan, tuleeko siellä mitään erikoisempaa ihmeellistä korjausliikettä. Nyt tulee Koskiniemi edellä vähän rajummalla kulmalla, mutta niin saa myös olla. Mahtuu asfaltille ja mahtuu kanttikivelle, ei käy radan ulkopuolella. Mitäs Muumi? No niin, pikkasen haikeena. Tää saattaa olla viimeinen kerta, kun meikäläinen. Ajan tän kotipihalta poikkeen. Sieltä olisi sitten ehkä uutta tulossa. Ja palmun on. Mitä tilalle? Olkaahan kuulolla. Nyt mennään seinäylle ja katsotaan mitä me sieltä löydetään. Ja junalla. Vihreän tarkku kunnia. Kerttu. No niin. Sepi löysi kuule paikalle. Tuli, otin 90. Häh? Seinäjoelle. Ollaan sama suunta. Mitenkäs sattui? Mitäs se Seinäjoelle? Otetaan hetki koiri vastaan. Mennään soppailemaan. Hello Seinäjoki. Me olemme perillä vihdoin. Kaiken tämän säätämisen jälkeen. Käännetään toi luukku toista päin. Oli muuten aika helppoa mennä Moksun kanssa junalla. Niin, VR:llä ja ottakaa lapset mukaan, kun täällä on kaiken näköisiä juttuja. No niin, täällä on vähän niinku saavuttu nyt. On hienot puitteet tää. Mä luulen, että sä tilasit sen. Meillä on käynyt pikku communication. Pitäisikö mä ilmoittaa limusiinille, että missä hän näin on? No niin, oliko Seinäjoen limusiinikuljetuksessa?
Joo. Me ollaan tossa tota noin, niin... No me mennään tohon hoveeseen. Kyllä on nyt kuule vahattu ja pesty vehkeet kuule. Vimosen päälle. Hyvää iltaa! Kato! Täällä on oikein pistetty pokaalitkin valmiiksi. Täällä on tuotani, lasten istui valmiiksi tässä. Ja... Joo, niin mä ajattelin. Tarvitta. Noniin. Mä hyppää tonne eteen. On vähän lähetty. Sä oot oikein niinku vahannut ja putsannut autot meitä varten. Onko? Mun mielestä aika likaan. Kiitos niin hienosta. Sirkuksen tästä autotiasemalta tulisi. Käydään sitten kattoo vähän, että mitä, minkälaista. Lahessani, eihän mä hommaa kuin kyydin itselleni, niin ihmäkin mä menen. No niin. Peremmälle. Mä otetaan heti kato oikein toi trikki tuonne telineeseen. Mitä mä mietin, että kun... Tuota noin, niin, kun aina maha ihan ripulilla, että kun ei ole vessaa, että miten... Joo, mutta mieti, jos on vessa ja nämä tällaiset setit tuona, niin... Tämä on se hyvin paikka. Onko sä niinku miettinyt seuraavaa bussia, että miten sä sen toteutat, niin kuin tämä uunihomma? En mä tiedä, laittaisinko mä... Onko se nyt niin tarpeen? Mä en ainakaan aikaa. Miten te olette kisoista? Te olette tehnyt valmiiksi ruoan ja sitten mikros on lämmittänyt? Tai ei, miten? Siis pääasiassa grillillä. Mites tota noin, jos me päästään kauppoihin, niin miten sä pääset sit ajamaan tätä? Että kai sä tuut, kuulut niinku tähän kuljettajaksi tähän, näin, niinku tähän kauppaan mukaan. Ja siis mähän, eikö tää sovittu, että musta tullaan Fintriftin jäsen samalla? No tämähän menee ihan helposti. Tämä menee hyvin. Näin. Yksi mikä tässä on kyllä, että ei tarvitsisi hirveästi logoja vaihdella, muuta kuin tietyt värit sopii silleen, että vähän tiettyjä tarroja tuohon vaihtaa vaan, niin päävärit kyllä sopii. Siis tässä äsken tokasi juuri semmoisen lauseen, että tää on ihan hirveetä, että meikäläinen saa laillisesti ajaa tämmöstä pirssejä. Sekä niinku hirvittää mua, mutta ennen kaikkea niinku, että varmaan kaikkia muita siellä tiellä liikkujia, niin ei kai se. Kai tämmöseen tottuu joskus, mutta mä luulen, että toi Juha ihan kaikilta kiireiltä ehdi tätä autoa kuskaamaan, niin kai meidän joku kuski tähän pitää vähän. Sepi. No, osaanko sä ajattelua? No, yritetään. Liian sen nähdään. Niin, kohta se nähdään. Niin. Minkälaisia vakuutuksia tällä sitä riolla? Tämä tuli vaan mieleen. Tässä on kasko. Että. Mä mietin, että pitäisikö mun jäädä odottelemaan. Ei vaan helppo tämä ajan. Joo, ei tässä mitään. Ei tässä mitään. Toisen enemmän jännittää tässä on. Ei mulla ole mitään ihmeellistä. Mulla on korkean paikan kamma, niin hurjaa istuja. Ajaa ihan mitä vaan. Tämä ihan hurjaa. Nyt täysperävaunuun lähtisi tuossa nyt ajamaan pitkää mallia. Että ensimmäisellä vedolla. Että. Älä se täysin luota siihen urakkanoppiin. Ei. Mitäs siellä on totona, niin 92 valmiiksi pistetty rampille ja se tulee tohon. Niin eikö me vähän niinku pakettia hommaa. Eikö mä tonne takaisin? Joo. Sä oot vanha rahta. No on näillä ajetussa. En mä bussia ikinä ajanut, mutta... Toi Juha ilme. Mä odotan, että koska tulee se oho, ettei mee kato päälle, jos ei oo. Mä muistan rauhaksi. Aha, tervetuloa tänne Pesosen halpamatkoille. Me voidaan varmaan niinku... Ollaanko me valmiita lähteä? Voit lähteä työntää. Anna sitten kaasua vaan niinku sinänsä reilusti, ettei se justiin niinku hypi hirveästi. Isi ajaa nyt vähän isompaa autoa. Tietysti vähän pitää muistaa, että
kun ajaa vaan menemään nämä luvut samalla. Et sulla on sitten niinku kääntyvät etupyörät on tuolla sun takana metrin päässä. Elikkä mä tuon tää niinku jarrulla. Niin, tota noin, niin se, että nyt kun mä tuun hiljaa niinku tämmöseen niinku, no pysähdy, niin mähän automaattisesti haen niinku jarrulla sitä. Mutta missä vaiheessa, elikkä pitäis varmaan enemmän käyttää sitä moottorijarrua, vai voiko niinku tosta hiljaisesta vauhdista niinku mennä jarrulla, vai onko se parempi mennä vaan niinku... No ei, kyllä sä hoksaat sen sit, kun sä ajat vähän. Nyt on hirvittää. En mä nyt osaa sanoa. Anna niin mennä vaan ja... Mitä Pesonen sä siinä meidän pussin puikosta? Et tosiaan tiedä. Mä luulen, että tää on niinku... Nyt keskityt sitten. Yks tota noin harvoin kertaa, kun meikäläinen on tämmösen tota näin puikoissa, mutta... Joo, mä katsoin, siis mua hirvittää tota... ihan yhtä paljon kuin teitäkin, voi olla jopa enemmän. En usko, että enempää alkaa hirvittää. Mä katsoin teitä tota penkkiäkään, mä en tiennyt, että sen noin eteen saa vedettyä. Mutta tuota ei se mitään. Tulkaa sieltä, mulla on iso auto täällä, hei, nyt. Siis... Just noin. Niinku liikenteessä, niin... Voi herranen aika. Oho, vähän kenguraa, mut mä en oo. Mä oon yhden kerran ajanut linja-autoa aikaa. Mennään tästä oikealle. Niin, siihen nähdenhän tää vaihto meni aika hyvin. Joo, ei tässä vielä oo mitään. Me ollaan 300 metriä jo tultu ja ihan hyvin on mennyt. Että... Syke ei oo laskenut kertaakaan alle 200. Kenelläkään. Mutta kerro nyt, miksi ajat tällä? Onko ja niinku... Tosiaan tii. Sä tulit vähän kattoon vaan tätä. Mä tulin vähän kattelemaan. Mä oon hirveästi innostunut busseista ja ajattelin tota, toista kerää Perhosia ja mä ajattelin, että jos näitä busseja on kaikkea. Ja rupeat ajaa muoria laivalle. Eri kuin rafterilla on ja... No ihan täysin eri. Ei tää niinku mitään herkkuu ole. Kyllä mä mieluummin rafterilla elisin. Mut tää on niinku kuulemma tän päivän juttu, että kaikilla on bussia. Tota... pelottaa niinku ihan yhtä paljon kuin teitäkin sitten. No. Se on kiva, että sanot sen ääneen. Laitat pilkun päälle, sitten kun sä menet tuonne ramppiin, niin annat mennä... Annat mennä vaan ja nostat kaasua ihan niinku moottorijarrulla. Ja sitten kun pitää ruveta hidastaa enemmän, niin painat jarrua niinku pikkusen, että se menee hidastimelle. Mitä? Mättä pienemmällä. No älä nyt vielä vaihda. Mennään vaan vielä tässä matkaa tonne ympyrä. Ja kaasua vaan, kaasua vaan. Ja aina kun ajat, niin pyrit, että viisari on vihreällä. Kierrosviisari. Niin tässä nyt ei ole nyt kun tällaisella isolla tiellä ajaa, mutta justiin sitten kun on tiukkoja käännöksiä ojia, niin aika niinku reilusti sä saat siihenkin tottua, että mennä itse sen ojan päältä, koska renkaat on niin kaukana susta katsottuna takapuolella, että ne pysyy kyllä tiellä, jos ei nyt aivan överiä vedä. Auto tulee tossa perässä koko ajan. Tulee on pian ohitte tuolta sivulta. Jos ei mun tämmöstä tarvii ajaa, niin... Ei sun Niko välttämättä tarvii ajaa. No pitää selvästi jopa tuota rupeaa opettaa ihmisiä, niin perustaa tämmönen niin bussikoulu. Ei todellakaan, mulla on niin pieni pinna kyllä, että ei oo musta siinä. Hienostihan se on mennyt. No, meidän kuski on hyvin rauhallinen ja sehän oppi hienosti niin kuin lasten. Niin no joo, jos ei niin kuin liikennesääntöä tarvitse opettaa, niin joo, kyllä. Vaan pitääkö ne tarvitse niin sapuja? Mä aina sanon, että mä nostan hattua niin kuin isoja autoa kuljettajalla. Musta ei niin kuin ikinä siihen ammattiin. Verrat tuosta rampista nyt ylä ja no mennä vielä vaan kaasulla. Rupeet pykältään. Mennä kaasulla vaan ihan sinne ramppiin asti ja sit vaan rupeet nostaa, että se menee hidastimelle. Et sä vielä vaihda pienemmälle. Annat mennä vaan ja sitten pilkku päälle ja meet tonne ja sitten kun tuntuu, että nyt no nyt susta tuntui vissiin jo tuolla, mutta tässä nyt nostat vaan kaasua, äläkä nyt vielä rupee pykältelemään. Turhaa se vielä, nosta kaasu vaan. Mä oon nostanut jo kaasua. Nyt vähän jarrua, jos tuntuu mennä liian lujaa, että se menee hirastumaan. Mennäs tonne. Tänne näin, tänne näin. Nyt kuulut, että pitää vähän pykältää.
Jaa vaan. Vai haluatko sä ajaa vielä, riippuu siitä. Voidaan me vielä lenkkiä heittää. Toi sujuu niin hyvin, että mä ruvin otottaa lonkeroa. Täällä on hyvä, katot, että veit sieltä pitkältä. Joo, ja katot tuota takakulmaa sitten aina täältä. Siis mä yllätin positiivisesti tästä. Joo, joo. Siis milloin sä oot ajanut Niko viimeksi? No kerran ajoin Ahvenistolta Tampereelle sekun bussi ikinä muuten ajan. Mm. Moottorit. Tämä oli hirveintä asia, mitä mä oon tehnyt vielä tässä. Sua jännittikö sua, kun sä lähit ajaa tänne? Ihan niin. Niin. Mihin se menee? No siis mennään melkein. Me suoraan. Tässä on tällainen sininen nappi, mikä on semmoinen arvolta jonkun verran määrääksä rahaa. Ja siitä kun painaa, niin se olisi sitten niin kuin vissiin taputeltu se homma. Meinaatko painaa? Vielä olisi perääntymisen paikka, voisi. Mäkin voin meinaan perään. Kyllä. Niin, on nälkä, mitä mennä syömään. Painaako Neela tosta nappulasta? Voinko painaa tosta? Ota hanska ei, pois. Ei voi ottaa toiselle siitä niskalle. Ei. Pistetään se siitä menemään. Noniin. Se oli sitten sellainen. Se oli sellainen perjantai, eikö lauantai-ilta, mikä nyt? Noin. Meidän pitää etsiä sitten seuraava vähän vaikeampi asia vielä. Niin. Meillä on ruoka. Ruokaa sulle vai? Joo, vai meinaat sä ne vierattaan sitten? Vähän on kyllä oikee tuota. Mä pistän. Ei, tulla vaan tänne. Tänne matkat tänne taulutin. Ai niin siinä. Sellainen siihen nyt sitten tuli pihaan. Niin se löysit alas. Äijät ihmeissä. Sillä sitten ensi vuonna. Sillä mennä. Tätä on odotettu. Oh. Tätä on. Monta vuotta jo. Niin onhan tästä puhuttu ja sitten tuli sopiva myynti. Mihin sä meet? Mut kun 900 välttämättä tulla mukaan. Meillä on Nikon piilopaikka. Kyllä. Paineilma pois ovesta, ettei kukaan pääse kattoo, et onks siellä ihminen vai ei. Tää on vielä vähän tällaista opettelua tota noin niin. Mut on tää aika makea juttu, että tällainen tähän pihaa saatiin. Täytyy kyllä olla, että nyt jää kuvaaja auton alle. Tuli rattimies, ei mennyt kuin takapuolella. Joo. Kuva ei katkenut kertaakaan. Se on se ammattitaito. Kyllä. nyt kokeillaan, että mahtuuko Skylani tänne sisälle, koska tuossa on aika jyrkkä taite ja pemarit on pikkasen mun mielestä korkeampia tuosta helman kohdalta, niin katsotaan, että onko Skylani tota. Juha sanoi, että pitää vaihtaa sinne Vinssin kaukosäätimeen heti ne batterit, koska se oli huono. Sä sanoit, että kun siellä on batterit loppu, kun sä pääset Vinssin napista, niin se voi hetken vielä vinssaa sitä itsestään sisään. Menos Tohmannille, nyt soitat sille ottaa se batterit. Eikö tää oli samalla kertaa? Ihan hyvä vielä. No vittu siellä takaisin. Tiedättekö te paljon tämmöset batterit maksaa? On just ostettu tämmönen 50 kilon pussi, niin ei oo enää battereihin kyllä varaa. Ootko ne jättänyt meidän uudet? Täh? Ei kyllä ihan varmasti ykkösellä tuon noita pattereita, se on ihan varma. Mikä malli tää niinku on? V23G jo. Niin, siitä kuulitte. Mä oon ihan asiassa reissu. Tiedätte, että näin niin tällä ei kai näitä busseja opetellaan. Mikä nappi tää on? Kaikki vuoron perään. Tapahtuuko missään mitään? Laitaas tosta ovi kiinni. Mikäköhän tää on? Jostain syttyy valoa varmaan jonnekin, mutta on toi tyhjä. Ah.
Mä haluan, että sä nähdä, että syttyykö se takatilapalo. Joo. Kävele sinne. Just hyvä ajatus. Onneksi ei oo montaa nappia. Täällä on vielä. Mitä tapahtuu? Tapahtuuko mitään? Tulee heittämistä. Tosta. Ei mene äijä mukana. Äänikin jättää. Anna mennä nyt. Meikäläni valmiina huutamaan niinku, että ei vielä, ei vielä, että ei lisää, lisää sille, että... Iko löytää vähän. Pakoputki on muuten... Se tulee vähän ongelma. Tuo se on se paras. Täällä on tilaa aika paljon, täällä on 1.5 metriä. Saahan se. Täytyy kyllä sen verran sanoa, että... Jätkien rakentelutaidoista, niin et on niin jykevästi vinssi tuolla paikallaan ja auto niin kun nousee oikeasti tälleen, niin on tähän mennessä niin kun käsittämättömän niin kun hyvältä vaikuttaa, mutta katsotaan nyt miten käy. Anna mennä nyt! Tulla vaan! Ei, mutta pitää tehdä pystyputki konepellistä. Ei, mutta se tulee kato ensi kesällä, se on ei, ei tarvi ottaa perästä kuin 1.5 metriä pois autosta. Mut mitään muutahan siinä ei oo. Tosta poikki, niin se on hyvä. Takakseli jää vielä. Onhan tos tota... Jos se uusi pakoputki tulee, niin sillä ei oo mitään ongelmaa. Silloin otakin. Niin. Se menee vielä sen metrin tonne eteenpäin tää auto. Ei se helmat ei oo ongelma. Se on toi... No, downpipe siin tarvii nyt rakentaa uusia. No pitää joka tapauksessa. Se oli joka tapauksessa. Otetaanko pakoputki? Niin, otetaanko me nyt tota ölpäkkäkäsin? Niin, otetaanko vasta se. Aivan. Hyvä vinssi on siellä on kyllä. Ja on tukevasti kiinni. Niin, oikeesti meni vain nappiin vain. Meidän vinssi on vähän erilainen vinssi. Tossa missä? Raile. Niin on, kun se joutuu jalalla painaa, että se ei mene solmuun. Nää on tehnyt jousiviritelmää sinne. Juu, on hieno systeemi. Mä voin sanoa, että ensimmäisen kerran, kun me täällä keväällä lähdetään, niin... Eli kestää lähdös 3 tuntia niin. Pitempään kuin aikaisemmin. Kyllä, koska... Ei sillä kaikki... toki ennen oltais nopeita oltu, mutta... Voi veikkaa, että kuule pikkasen me hösötetään, vittu. Me ollaan otettu auto kyytiin, me tajutaan, että vittu, meillä on renkaita tuo ylhäällä. Ja otetaan taas auto alas. No niin, sitten laitetaan musiikit soimaan ja... Hieno peli on. Ollaan tyytyväisiä. Hello.